Tervetuloa kuuntelemaan Toivon polkuja podcastia. Minä olen juontajanne Taija Kuparinen. Tässä podcastissa haastattelen henkilöitä, jotka ovat löytäneet toivon keskellä elämän kriisejä ja vastoinkäymisiä. Toivottavasti tämä hetki tuo sinulle toivoa, rohkaisua ja iloa. Tervetuloa mukaan. Saven tarina. Hei kuulijani. Olen aloittanut hiljattain uuden harrastuksen. Päätin toteuttaa unelmani ja osallistuin keramiikkakurssille. Olen saanut sen kautta jopa uusia näkökulmia elämään. Löysin jälleen lapsenomaisen innon ja ilon tehdä asioita käsilläni. Tämä uusi harrastus opetti minulle uusia puolia myös luojastani. Olin ensimmäisellä kurssilla, jossa sain muovailla savesta lautasen ja mukin. Sain harjoitella opettajan ohjauksessa, miten savea muovataan käsillä ensin palloksi, sitten sormilla muovaten ja kämmenellä pyöritellen alkoi käsissäni muodostua astia. Savi oli pehmeää käsissäni. Se antoi helposti periksi käsien voimasta. Koristelin astiani painokuviolla, johon toivoin lasitteen painuvan kauniisti korostamaan. Lopulta sain laittaa työni kuivumaan hyllylle, odottamaan raakapolttoa ja lasitusta. Viikon kuluttua sain palata työpajalle ja alkaa lasittamaan työtäni. Paneuduin tehtävääni aloittelijan innokkuudella ja palolla, kunnes opettajani totesi, että lasitukseni oli mennyt pilalle ja joutuisin puhdistamaan työni kostealla sienellä ja aloittamaan alusta. Tartuin työhöni ja minua harmitti todella paljon. Kun siinä putsasin työtäni väärästä lasitteesta, koin yhtäkkiä puhuttelua sisäisessä maailmassani. Oivalsin, että luojamme on muovannut meidät savesta, kuten Raamattu sanoo maan tomusta. Hän muovasi meidät omaksi kuvakseen ja asetti ihmisen Edenin puutarhaan viljelemään ja varjelemaan. Niin kuin saveen jää kaikki jäljet, jotka keramiikko siihen painaa, niin meihinkin ihmisen jää toisten ihmisten jättämät jäljet. Savella on muisti, ja se haluaa palata alkuperäiseen muotoonsa, mihin se on muovattu. Meillä ihmisillä on myös kaipuu ja pyrkimys palata johonkin aitoon ja alkuperäiseen, jossa koemme olevamme aidoimmillamme. Uskon, että se on luojamme meihin laittama kaipaus. Puhdistaessani savityötäni opettaja kehotti minua olemaan erityisen huolellinen ja olemaan tarkkana, että astiani pohjaan ei jäisi yhtään lasitetta. Sillä jos lasitetta jää astian pohjaan, se palaa kiinni polttouunin levyyn, eikä se irtoa siitä kuin työkaluilla ja raalla voimalla. Oivalsin, että samalla tavalla Jumala on erityisen huolellinen, kun hän haluaa puhdistaa meidät ihmiset synnistä. Synti tarkoittaa meidän ihmisten taipumusta kääntyä Jumalan tahtoa vastaan, vaikka tietäisimme oikean ja väärän eron. Synti asuu meissä jokaisessa ihmisessä ja tulee esiin monella eri tavalla. Se saa voimansa niistä haavoista, mitä meihin on lyöty elämän aikana tässä epätäydellisessä maailmassa. Jumala tekee tarkkaa ja huolellista työtä puhdistaessaan haavamme. Hän on hellä ja ei tee mitään väkisin. Hänellä on aikaa, koska hän näkee kaiken eri aikakäsityksestä käsin. Jumalalla on koko iankaikkisuus aikaa meidän jokaisen ihmisen kohdalla. Synti monesti rikkoo meitä ja haavat, joita meihin on lyöty, vaativat aikaa, anteeksi antoa ja armoa. Samalla tavalla kuin savi on ikuista, niin mekin olemme ikuisuusolentoja, jotka Jumala on luonut ikuisuutta varten. Me elämme täällä maan päällä lyhyen hetken verrattuna siihen, mitä Jumalalla on meille varattuna kuoleman jälkeen. Saviastiani päätyi pesun jälkeen uudelleen lasitettavaksi ja uunin lasituspolttoon. 1000 celsiusasteen lämpötilassa lasite palaa kiinni saviastian pintaan ja tekee siitä vesitiiviin. Koin tämän Jumalan puhutteluna siitä, kuinka me ihmiset, jotka olemme antautuneet seuraamaan Jumalan tahtoa, joudumme samalla tavalla koettelemuksiin, vaikeuksiin ja vastoinkäymisiin elämän matkalla. Jumala luo meidät ja muovaa meitä. Hän antaa meidän levätä hyllyllä, kuivua ja tiivistyä. Hän puhdistaa meidät ja upottaa tai sivelee lasitteella. Hän polttaa meitä uunissa ja saamme kiiltävän kauniin pinnan, jotta voimme olla vesitiiviitä astioita, jotta kestämme sen käytön ja kulutuksen, mitä varten
hän on meidät tarkoittanut. Kukaan ei säästy koettelemuksilta ja vastoinkäymisiltä, mutta niiden tarkoitus ei ole lannistaa meitä, vaan Luojan käsissä niiden avulla meistä tulee rakkauden ja myötätunnon astioita. Kun olemme saaneet käydä oman kipumme läpi Luojan kämmenellä, voimme ymmärtää ja auttaa paremmin lähimmäisiä, heitä, jotka ovat käyneet samanlaisia kärsimyksiä läpi. Kristittynä ajattelen, että kärsimys on osa elämää. Sitä ei voi välttää, eikä sille aina löydy tässä ajassa selitystä. Ajattelen, että kärsimys on tavalla tai toisella meidän kaikkien osa. Sitä ei tarvitse ihannoida, eikä se välttämättä jalosta meitä, mutta Jumalalle luovutettuna kärsimys voi tuoda ihmisen lähemmäs Jumalaa. Kärsimyksissä kristittynä voin luottaa, että Jeesus Jumalan poika on samalla tavalla kärsinyt ja osaa auttaa sekä auttaa myötätuntoa minuakin kohtaan. Itse olen omassa elämässäni saanut tulla lähemmäs Jumalaa kärsimysten kautta. Ne ovat riisuneet minulta omavoimaisuutta ja karsineet pois turhat luulot itsestäni. Kärsimykset ovat vieneet lähemmäs Jumalaa niin, että olen joutunut opettelemaan rehellistä rukousta. Rukousta, josta korulauseet ovat karsiutuneet pois. Koettelemusten läpikäyminen on auttanut minua oivaltamaan, että Jumala on lähellä ja vain huokauksen päässä. Koettelemuksista ja vastoinkäymisistä selviytyminen on antanut toivoa, että Jumala vie minut läpi kaikista vaiheista. Saan heittäytyä hänen käsivarsilleen kannettavaksi ja hänen poluilleen johdateltavaksi. Tutkiessani Raamattua löysin sen kirjoista viittauksia savenvalajan työhön. Vanhassa testamentissa profeetta Jeremia sai Jumalalta kehotuksen mennä savenvalajan työpajaan, missä Jumala puhutteli häntä seuraavin sanoin. Jeremialle tuli tämä Herran sana. Mene savenvalajan työpajaan. Siellä saat kuulla, mitä minä haluan sanoa sinulle. Minä menin savenvalajan työpajaan, jossa hän parhaillaan työskenteli pyöränsä ääressä. Jos valmistumassa oleva astia meni pilalle hänen käsissään, hän muotoili samasta savesta uuden, sellaisen kuin halusi. Silloin minulle tuli tämä Herran sana. Enkö minä, Herra, voi tehdä sinulle, Israelin kansa, samalla tavalla kuin tämä saven valaja savelleen? Katso, niin kuin savi on valajan kädessä, niin sinä, Herra, Israelin kansa, olet minun kädessäni. Jumala puhutteli tässä kohdassa Jeremiaa ja Israelin kansaa, mutta voimme ajatella, että hän samalla tavalla puhuu meillekin. Olemme ihmisinä Jumalan kämmenellä ja hän muovaa meistä sellaisia kuin haluaa. Saven muovaamiseen liittyy monia yksityiskohtia, jotka puhuttelevat voimakkaasti. Saven yksi rakennusaine on samotti. Sitä valmistetaan poltetusta savesta murskaamalla ja jauhamalla. Tätä poltettua savimurskaa lisätään käsiteltyyn kostean polttamattoman saven sekaan, jolloin siitä tulee vahvempaa ja se kestää paremmin polttoa. Samalla tavalla Jumala kohtelee meitä hänen seuraajiaan. Hän antaa meidän särkyä joskus aivan pieniksi murusiksi, jotta voi lisätä meihin jotakin uutta ja tuoretta, muovatakseen meistä uusia ja kestäviä astioita. Nämä elämän kärsimykset, koettelemukset ja harhapolutkin voivat muuttua Jumalan käsissä vahvistaviksi rakenteiksi. Tervetuloa mukaan Toivon poluille. Kiitos, kun kuuntelit Toivon polkuja podcastia. Jos pidit tästä, laita positiivinen arvio omassa sovelluksessasi tai jaa vaikka kaverillesi. Voit laittaa palautetta Instagram-tilillä toivon_polkuja tai sähköpostilla toivon_polkuja@proton.me. Lisää rohkaisevia tarinoita kuulet ensi kerralla. Moikka!